mun lapsuuden maisemia, missä me tällä hetkellä ollaan. Punkaharju aika laajalti. Ja liitän siihen myös Kerimäen, josta mun isäni on kotoisin. Me käytiin täällä aina kerran kesässä äidin ja isän kanssa syömässä vähän paremmin. Mulle jäi tästä semmonen vähän niin kuin prinsessalinna vaikutelma. Me olemme tässä juurikin näin. Tuohon ylös tulee vihdoin viimein terassi. Et sitä ei kunnostettu kunnolla aiemmin, mutta nyt sitä kaidetta korotetaan ja siihen tulee terassi. Siitä voi katsella suoraan tuonne vanhalle harjutielle, museotielle. Sitten kun tuosta toivottavasti jonain päivänä Metsähallitus pikkasen avaa tuonne päin sitä näkymää, niin siitä näkyy myös Puruvedelle. Harjulla vallitsee semmoinen harjun hurmos, että mä en tullut tähän sen takia, että mä olisin joskus halunnut olla hotelli- tai ravintolayrittäjä. Mä tulin tähän ihan muista syistä. Ja se suurin syy on tämä Punkaharjun kansallismaisema, joka on ainutlaatuinen. Näitä tämmöisiä maisemia pitää hoitaa, eikä päästä niin kuin aarnimetsittymään. Aarnimetsä on eri asia sitten. Et se on tärkeää, että kun ne ilta-auringos hohtaa ne oranssit 200 vuotta vanhat männyn rungot ja sitten siellä läikehtii se puhdas Saimaa, niin sehän on se meidän suomalaisten sielun maisema, ainakin minun.